Pikaluistelu on suomalaisille perinteikäs laji. Kävimme haastattelemassa Suomen uutta pikaluistelutoivoa Antero Eskolaa. Aika paljon laidasta laitaan harrastanut tenniksestä karttingiin ihan, että se on se vauhdin hurma, että pääsee kovaa ihan omilla voimilla. Suomen mestaruus hopeeta on 1000 metrillä ja 500 metrillä. Kerro mieleenpainuvin hetki lajin parissa. Se on varmaan kun pääsi tonne Hollantiin eka vuotta tonne Viking-reissiin 3 vuotta sitten. Millä osa-alueella haluaisit vielä kehittyä? Tekniikassa ja voimassa on vielä parantamista. Mitkä ovat tulevaisuuden tavoitteet? Se on päästä tonne junioreiden maailmancuppiin ensi kauden puolella toivottavasti. Ympäri Eurooppaa järjestetään osakilpailuja.